kun Arduino-kortti on hankittu ja haluat ruveta käyttämään sitä, mene ihan ensimmäiseksi osoitteeseen arduino.cc ja valitse sieltä software. Voit käyttää web-editoria, mutta itse suosin itse työpöytä sovellusta Arduino IDE:tä. Ja se löytyy niin Windowsille, Macille kuin Linuxillekin. Lataa paketti ja asenna. Tämän jälkeen olet valmis kytkemään Arduino-korttisi tietokoneeseen. Olet kytkenyt korttisi USB-kaapelin kautta koneeseen ja huomasit varmasti, että LED-valo palaa. Ensimmäiseksi valitsemme tästä työkalut korttivalikosta oikean korttityypin, eli Arduino Uno. Sen jälkeen valitaan oikea portti, eli tästä USB-portissa, missä sulkeissa on Arduino Uno, niin valitsemme sen. Voimme heti kokeilla, toimiiko yhteys. Ja tämä uusi sketsi, uusi ohjelma, missä ei ole toimintaa ollenkaan, voimme käyttää sitä testaamiseen. Varmistamme ensin oikeellisuuden ja sen jälkeen lähetämme sen. Virheilmoitusta ei tullut, joten päättelen siitä, että voin jatkaa ohjelmointia. Tiedostovalikon alta löytyy esimerkit ja näitä voimme kokeilla. Aloitan ensimmäiseksi Basic ja Blink-sovelluksella. Voin poistaa tämän ylimmän osan tästä, joten näemme vähän paremmin, mitä tässä on. Void Setup on se osa ohjelmaa, jota ajetaan ainoastaan kerran. Ja tässä määritellään, että sisäänrakennettu LEDi portissa 13, se on output, eli siihen syötetään virtaa. Emme lähde siitä, että haetaan siitä LEDistä virtaa. Void loop on taas se osa ohjelmaa, jota ajetaan loputtomasti. Ja tässä sanotaan, että siihen sisäänrakennettuun porttiin, joka on LEDi, siihen lähetetään high eli 5 volttia. Tämän jälkeen odotetaan 1000 millisekuntia eli sekunti ja sen jälkeen kirjoitetaan 0 volttia sisäänrakennettuun LEDiin ja taas odotetaan sekunti ja kirjoitetaan taas 5 volttia. Lähetämme tämän sketsin Arduinoon ja näemme, että LEDi vilkkuu niin kuin pitikin.